En mä nyt jaksa enää. Missä? En mä nyt enää pysty, sori. Paine. Heti iski panic. Meni jo. Missä se ehkä sun eka se biitsi? Ei, ne on ainutkertaisen tilaisuuksia. Kela on mikä taiteilija. Ne on biisi estää vaikkeen. Mitään ei saa tallentaa. Biisi lopetetaan just siinä vaiheessa, kun pääsee tunnelmaan. Niin. Just. Aivan.